Moi, mä oon Hännisen Riikka ja mä ajattelin tässä kertoa sulle, että mitä tämä kanavointi mulle tarkoittaa ja miltä se mulle tuntuu, niin että sä voit tunnustella, että onko tämä sellaista, mikä sua vetää puoleensa ja mitä sä haluaisit tulla kokemaan. Mulla on semmoinen kokemus, että tämän meidän ihmisyyden ja ruumiin ja ajatusten ja tunteiden ja fysiikan lisäksi meissä on vielä joku suurempi osa, joka on ei-fyysinen osa. Ihan sama millä nimellä sitä kutsuit, onko se sielu tai korkeampi minä tai joku, mutta se on osa sitä meidän kokonaisuutta. Ja se myös se suurempi osa meitä on osa vielä suurempaa kokonaisuutta. Oli se nyt sitten elämä tai universumi tai Jumala tai jumaluus tai mikä tahansa sen nimi sitten on. Mutta me ollaan niinku tässä ihmisinä osa sitä meidän suurta sielua tai henkeä. Ja se on vielä osa sitä suurta valtamerta. Ja sitten mä voin keskittyä ikään kuin tässä elämässäni ja tietoisuudessani siihen pienempään osaan itsessäni, tähän ihmisen juttuihin tai sitten siihen suurempaan osaan, tai toivottavasti molempiin. Ja siitä, riippuen siitä, että kumpaan mä keskityn, niin se tuntuu aika erilaiselta. Ja voisi ajatella, että se kanavointi on sitä, että mä viritän sen kanavani, sen tietoisuuteni kanavan siihen suurempaan kokonaisuuteen. Ja miltä se sitten tuntuu? No, mulle se tuntuu esimerkiksi siltä, usein mä ihan sekin, että mä vaan otan syvempään henkeä, jollain lailla pysähdyn ja hidastan ja hengitän ja laskeudun mun kehoon ja ajattelen, että mä avaan mun sydäntä ja kehoa, niin musta rupeaa tuntumaan, että jotenkin tässä mun ympärillä tai jopa mun sisällä on joku sellainen valon tuntu, vähän niin kuin aurinko paistaisi joka puolella mun ympärillä ja jollain lailla täällä mun kehon sisällä. Tai vähän niin kuin olisi joku veden virta, joka virtaisi tässä koko ajan jossain mun lomassa ja mun ympärillä. Ja sitten mä voin kääntyä sitä kohti ja juoda siitä. Mä voin juoda itseäni sitä valoa, sitä virkistävää vettä, tai mä voin hengittää itseeni sitä. Ja silloin, kun mä oon esimerkiksi väsynyt, tai vaikka jos mä oon kipeäkin, mä nimittäin huomasin tämän flunssassa pari vuotta sitten, että jos mä keskityn siihen, että ai vitsi, tuntuu kauhealta täällä, ja sattuu, ja kurkussa sattuu, ja ihan hirveä, ja lihaksia särkee, että silloin se mun huomio vähän menee sillain suppuun, se mun tietoisuus menee suppuun, tai jos mä ahdistaa joku asia, ja mä murehdin, että tuleeko tästä ikinä mitään, niin se on vähän niin kuin mä tykisin tälleen, että mä vaan laittaisin silmät kiinni ja kädet nyrkkiin ja sitten mä olisin vaan näin, että ei tästä ikinä tuu. Ja sitten mä muistankin, että mä voinkin kääntää ikään kuin ne kaikki soluni ja huomioni ympäri juomaan sitä ihanaa valoa ja elämän voimaa ja virtaa. Ja sitten se tuntuu myös siltä, että minuun, just muhun kohdistuu aivan mielettömän tuntuinen rakkaus. Et jotenkin se kohdistuu minuun, tai sitten se on minussa, tai se ympäröi minua samalla tavalla kuin se valo, tai sitten se on myös yhtä aikaa, että minä olen se. Se on minua, se on osa minua, mutta jollain tavalla se samaan aikaan myös kohdistuu minuun. Joku sellainen, että tämä tietoisuus, tämä läsnäolo, tämä on todella haltioissaan siitä, kuka mä olen, millainen mä olen, minkälainen ihminen mä oon. Siitä, se on haltioissaan siitä, että mä oon ylipäätään olemassa, se on valtava haltioitumisen aihe. Se hyväksyy kaiken, mitä mä olen, se hyväksyy kaiken, mitä ikinä mä teen tai sanon tai jätän tekemättä tai jätän sanomatta, niin sieltä vastaan. Että jos mä peilaan sitä tähän suureen tietoisuuteen, niin sieltä tulee vastaan vaan semmoinen aivan käsittämätön hyväksyntä. Sieltä ei ikinä, ei kuuna päivänä ole tullut yhtäkään tuomiota. Ja mä käytän usein tätä
yhteyttä tai tätä kanavaa sillä lailla, että kun musta tuntuu, että mä oon mokannut, mä oon tehnyt jotain mielestäni tyhmää, jonkun virheen, tai mä oon jotenkin mokannut jonkun ihmisen kanssa tai jotakin, niin mä käännyn tämän ison tietoisuuden puoleen. Ja se jos minä tuomitsen itseäni, ja sitten sieltä tulee semmoista niin vaan, että niin kuin valtava rakkaus ja valtava myötätunto, ja sieltä tulee myös avautuu semmoisia näkökulmia siihen asiaan, mikä musta tuntuu mun omalta virheeltä tai joltain riittämättömyydeltä, niin sitten sieltä tuleekin, että hei, ootko ajatellut sen näin? Entä jos tämä onkin tosi hyvä juttu? Entä jos tästä voi seurata vaan suurempaa rakkautta tai suurempaa ymmärrystä? Että se jollain tavalla niin kun se myötätuntomaa kohtaan menee aivan uusille tasoille ja mä näen sen aivan uudessa valossa, sen mun virheen tai mun jonkun huonommuuden, joka on siltä tuntunut. Ja siihen myös silloin liittyy se ajatus, että kaikessa mitä mä teen tai sanon tai mitä mulle tapahtuu tai missä olosuhteissa mä oon, niin kaikessa on mahdollisuus siihen, että se on mulle lahja. Että mun on se mahdollisuus nähdä se niin, että tää tapahtuu sitä varten, että muhun mahtuisi enemmän rakkautta ja tietoisuutta. Tai että mä voin löytää sellaisen kohdan tai näkökulman, jossa mun rakkaus ja ymmärrys ja tietoisuus lisääntyy, riippumatta siitä, mikä se olosuhde on. Ja tästä on kysymys myös näissä kanavointisessioissa, että tämä on se kysymys ja tämä on se tila, mitä mä haluan luoda, että kuinka paljon sussa voi avautua sitä rakkautta ja uusia näkökulmia ja myötätuntoa ja ymmärrystä sua itseä kohtaan ja kaikkia muita kohtaan. Tämä on se kysymys, mikä mussa elää, ja sitten mä käännän sanoiksi sitä, mitä mä tunnen ja aistin, kun mä kuuntelen sitä tietoisuutta, ja mä puhun sitä sulle ääneen. Usein se on vaan joku sellainen muodoton, nimetön, valtavan hyvän tahtoinen läsnäolo, ja sitten mä saan siitä, se on mulle tuntemuksia tai mielikuvia tai usein se on ihan jotain sanojakin. Joskus ne sanat on sellaisia, että ne sanoo, että minä olen tässä. Joskus ne on, että me olemme tässä. Koska tuntuu usein, että joskus tässä on niin kuin läsnä monia puolia jostakin olemuksesta tai monia tyyppejä. Joskus sillä voi olla joku nimikin tai ehkä sussa avautuukin joku tunne siitä, että hei, tämä on joku tyyppi tai joku, jolla on joku nimi. Se, mitä niissä sessioissa usein minä en välitä, on semmoisia tarkkoja vastauksia, että jos ajattelee, että usein vaikka joltain selvänäkijältä kysytään, että no mitä, milloin mulla nyt tulee se joku sielun kumppani, tai pitäisikö mun nyt jää olla tässä työssä vai tarttua tähän uuteen tilaisuuteen, tai onko nyt mun kehossa joku syöpä vai mikä tää nyt oikein on. Niin, tai että mitä mulle tapahtuu seuraavan 2 vuoden päästä, niin nämä on niinku semmoisia asioita, jotka ei kuulu siihen, mitä mä teen. Mä en usko, että mun tehtävä on täällä tarjota jotenkin sun ylitse tämmöisiä vastauksia tai kuunnella keltään niitä vastauksia. Ne on sellaisia asioita, mitkä sä rupeat tietämään, kun sä oot yhteydessä siihen sun omaan voimaan ja sun omaan tietoisuuteen ja rakkauteen. Mä voin auttaa ja se tietoisuus, se sun kokonaistietoisuus voi auttaa sua esimerkiksi valintatilanteessa, että jos sulla on, että jääkö sä tähän työhön vai et, niin voi auttaa. Jos sä oot yhteydessä siihen, että sä rakastat itseäsi ja sä arvostat itseäsi, siinä mä voin olla avuksi, mutta mä en ole vastausautomaatti semmoisiin kysymyksiin, mihin sun pitää antaa se vastaus. Koska mä ajattelen, että parasta mitä mä voin tehdä on, että sä mahdollistaa sitä, että sä itse pystyt vastaamaan niihin kysymyksiin ja sä itse tiedät, mikä sulle on totta. Mun rooli tässä on
on auttaa luomaan semmoinen tila, missä sä voit saada laajempaa näkökulmaa ja enemmän rauhaa ja enemmän rakkautta ja enemmän tietoisuutta sulle tuntuville. Jos tällainen kiinnostaa sua, niin tervetuloa. Kuunnellaan yhdessä, että mikä se on se sun suurin rakkaus ja syvin ja tärkein sanoma sulle tällä hetkellä. Tervetuloa.